Leif Lindgren, sinä olet Posiolta ja 9-vuotias. Kuka sinun esikuvasi laulajana on? Reijo Taipale. Vai niin. No mitäs Reijo Taipaleessa on juuri sellaista, joka sinua viehättää? No kun se esiintyy, niin se ei sillä lailla käsiä heiluta eikä heilu sinä koko ajan. Paitsi sillä on vähän hyvä esiintymistyyli ja se on hyvä laulamaan. Tuleeko sinusta isona laulaja? Joo. Onkos nyt jo vähän semmoset merkit ilmassa? Joo. Millä tavalla? No, en osaa ihan sanoa. Sä kerroit tossa äsken, kun juteltiin, että sulla on oma yhtyekin. Niin, on Posiolla. Minkälainen se on? No, ihan mukava. Mitä soittimia? No, siinä on urut ja hanuri ja rummut. Käytäis te oikein keikoilla? Joskus. Tanssipaikoilla? Joo. Ja rahan tuloa ei voi estää? No, joskus se ei, joskus. Minne sä laitat rahat, jos sä saat keikasta? No. Minne milloinkin? Niin just. Meneekö tilille yhtään? Menee. Hyvä, hyvä. Teikäläiset onhan tosiaan ollut aina kovia laulamaan. Laulas joku semmonen laulu, mikä tulee mieleen teidän niistä omista lauluista. Mikä se voisi olla? Aina ilan. No, laulas pätkä sit. Aina illan tullen vaivun minä mietteisin, ethän petäjä tässä mua milloinkaan. Ja vaikka minä kulkisin sua vielä kerran, olet juomari pohjalle valaa sä vannonut. Se oli hieno. Kato, jatkoon. Kiva. Sinä lähdet nyt kulkemaan Taisto Tammen, Anneli Sarin, Markus Allanin ja monen muun teikäläisen upean laulutähden Taipaleelle, kun esität meille Toivo Kärjen sota-ajan tangon Liljan kukka, Leif Lindgren. Sammuttaa silloin, kun se leimahtaa.
syö.